Hyvää huomenta, rakkaat katsojat. Keli on paskin mahdollinen mitä voi olla. Jaa, näköjään gummikin on tyhjä. Piru. Tuo ei varmaan lähde käyntiin tuo pulukka. Pitäisi lähteä umpimiehelle, serkkupojalle pitäisi lähteä puuajoon, mutta siihen pitäisi saada jarrut tuohon traktoriin. Se ei varmaan lähde käyntiin, jos ei sitä vähän mistä tämä tuolta. Onko se kiinni? Ei se ole. Jos ei sille anna lämpöä ja läheisyyttä. Niin tuottaa. Niistä se ylettäisi. Pitäisi jostakin hakia jatkoroikalle. Vaikka mulla on tämmönen hieno pitkä piuha, niin muuallakin kuin omassa päässä. Niin ei se yleitä. Jossakin pitäisi olla semmonen, onko se täällä vartiotornissa vai missä se on? Rajavartioasemalla on Jaa, tässä on tämmönenkin tapaus. Tuo laitetaan kiinni niin suohon. Pysyisköhän se tällä kelillä aisoissa tuo lämpö, vaikkei puraa sitä tuolta kelaa. En tiedä. No, any case. Ei tästä tule mitään. Annaanpas se tuon. Voi se olla, että se pitää purkaa, kun tuolla pitää varmaan antaa sille lisää veritää. Se on niin seisonna nyt niin pitkään. Ei varmaan jaksa lähteä tuolta. Omiin neuvon tuosta. Sori, nyt vähän heiluu tämä. Aloitellaan tämä tämmöisellä systeemillä. Sitten kuunnellaan, että välittyykö kameraan. Kyllä rupees pohisemaan. Öljyäkin on. Joo, tässähän olisi semmonen projekti tämän kanssa, että tää on vähän niinku jarrut. Niin tuo pitäisi varmaan kumpis puoli se on se. Tuoko se jarrupuoli on? Ei muista itekään. Tuo on kytkin. Onko täällä kettä? Kuivan näköistä on. Ihan on pohjallinen. Eli sinne pitäisi lisätä liemet. Ja jos saatais jarrut tähän pulukkaan, kun ne on siellä mäen rinteessä ne kalikat. Eihän tuo pysy paikallaan tuo pulukka. Laitetaan LHM sinne. LHM sinne. Ja ruvetaan miettimään, että lähtisikö se pumputtamalla. Pumputtamalla tämä korkkiveke ja mitenkä pääsin onnistus noin päin. Kätevästi meni täyteen. Kuplat nousuu. Johonkin sitä mennä. Kuuluu kauhea ääni, kun sitä pumppaa, mutta
Kyllä sitä vain uppoaa sinne. Mihinkähän se valluu? Jaa. Hirvimettälläköhän ne on kauhean ryski pauke kuuluu. Pitääkö lähtiä hakemaan taskulampetti, että meidän se ruveta tällä kahtomaan, ei tässä ole lamppua. Ei kyllä se nyt hyyty se meno. Tuossa on se letku, kun ne on vasta uusittu nuo letkut ja minä uusin niitä sylinteriäkin tuonne. Pääsylkkään tiivisteet ja sitten tuonne työsylkkään. Kyllä sinne männöö kun pumppaa, mutta mihinkä helvettiin se männöö. Mietin vaan, että pitääkö tehdä semmonen samanlainen systeemi kuin Taivalkosken miehellä oli sinne vanhemmassa Kaaniassa tai uudempi, kumpi se oli se. Pien Kaania, että tuohon käy tekee. Niin, semmoista rengaspingoakin pelasin tuossa. Tilasin niin ihme renkaat hiluksiin, että ei oo tosikaan. Pitää tehdä tuosta rengaskonnesta jossain vaiheessa juttua, kun tuota ehättä. Kun olisi siellä niitä venttiiliä, niin saisiko tuohon pumpattua sillä kuri, että se menisi tuonne jarrulle tuohon. Nytkö se lopetti tuon menemisen? Kun ei niitä ole paljon tarvinnut tässä, kun ajaa tätä nurkka-ajoa ja muuta, niin ei tässä mitään jarruja tarvitse tässä hommassa. Toisaalta ne Rikos on jo vanhentunut Pieksämäeltähän minä tämä ajoin ilman jarruja silloin kotiin. Aika villiä touhuahan se on. Pitäisikö tuo panna tuolta auki ja mennä kahtomaan, että loriseeko se, mihinkä se lorisee se. Hyvähän se on avata tähän eteen. Joo. Kuku. Ei täältä ainakaan solkenaa valo. Pitää lähteä hakemaan lamppua. Serkkupoka jo hikkoilee, sillä se laittaa viestiä, mutta sillä on kyllä toista asiaa. Tässähän nyt kävi niin, että neste rupeaa häviämään ja kun jaksaa pumpata, niin tähän traktoriin löytyi jarrut. Nythän taas aivan mahtava, jos aina se johonkin häviää, mutta se sen verran pitää, kun nyt menee heti pohjaan, mutta kun vaan pumppaa, niin taattua latelaatua. Kaikki on paskana, mutta kaikki toimii. Joo. Laitetaan. Kato nyt siellä tuommoista. En tiedä näkyykö siinä. Saattaa näkyäkin. Tuommoista ihme liejua. Lähtee jostakin liikkeelle. Mutta joo, kun en ole nestettäkään lisännyt tähän varmaan 5 vuoteen. Koska olen ollut sitä mieltä, että ei ne toimi kuitenkaan. Niin nyt vähän näkyy, että kato, jarrutkin on erillään. Voi olla syytä laittaa yhteen. Menee pohjaan, mutta kun pumppaa, niin
Kyllä siihen jarrut löytyy sen verran, että me saadaan se rinne tehty. Joo, niin on. Tää tuo purkki vain pitää völjysä, niin ehkä se siitä. Paljonko kelloa? 10:30. Joo, ruvetaan sitten kokeilemaan, jos se lähtisi tulille. Ei se nyt kauaa ole tuossa liekassa ollut, mutta on se sen verran ollut siinä, että löpöpumppu läks pieleen. Sen verran se nyt on ollut, että lauhakeli on plussan puolella muutama aste. Se voisi lähteä. Kytkinkin. Hyvä. Tää hehkuttaa. Vähän mistään. Mitään savukoneita tarvii. Helvetin muuten pössy. Täällä on vähän sumua täällä. Sumua täällä kioskissa. Säkkinosturi nostaa tavan päälle. Tää lavojen päälle, jos se pysyy siellä. Tallessa tuolla. Olikohan näissä nyt jotakin hitsattavaa tässä? Eikös minä neitä vasta hitsata? Tää ottaa se kärryn perään ja paanolle. Vielä kun ei niin kauheasti venttiilistä lämmittänyt. Se on nimittäin helvetin hyvä tuo. Oikein touhuaan. Tää tämä kioskin lämpimänä. Ikkunat sulaa auki. Paskaa tuolta. Oikein urakalla ja porukalla. Saat tuo kärry tuo vauhti tuo semmoisen kaikilla. Sen verran erää viettaa. Anokki jätuu polta. Meni. Tuotakin vielä ei oo painetta. Ei mene. Ei kyllä mitään painetta ole. Nyt mene.
Kääntäämänkö oikein väärinpäin miten? No niin, pitää varmaan käydä kääntämässä. Ei tää muuta kuitenkaan. Kun on äkkitilanteita, niin menee vikkaan. Joo, niin siinä kävi, että meikäläinen ei vieläkään oikein tätä DaVincin äänituotantoa tai äänen jälkikäsittelyä osaa. 2 kameralla nämä on kuvattu, nämä kaikki jutut, mutta mä en saa sitä toista ääntä tuolta toiselta ohjaamo-videolta irti. Se kyllä kuuluu siinä pelkässä videossa, mutta ei sit ole mitään järkeä katsoa sitä pääheilua ja kädet piuhtoo tuolla ohjaamossa. Mä lupaan opetella sen kyllä. Meillä oli tässä puhetta, että tohtorin kanssa pidetään semmonen opiskeluviikonloppu, että opetellaan miten toi DaVinci ylipäätään pelittää ja mistä säädetään, pystyy niinku säätämään näitä perusjuttuja. Vähän alkuun tein sillä Macin omalla sillä iMoviella näitä, mutta se ei oikein monikameran juttuihin taitu. Ja rupesin sitten opiskelemaan tätä ja sen yhden videon, klapintekovideon mä oon kerran saanut niinku varmaan tuurilla ne äänet niinku kohdalleen, koska siinä on ne tietyt kohdat on kuvattu niinku 4 kameralla. Ja yhdessä kamerassa on sitten Roden mikkisysteemi kiinni ja Canonissa ja sieltä tulee ihan hyvä ääni. Ja kaikki muutkin systeemit, ei niissä ole niinku mitään vikaa, mutta tää ei niinku... Nettihän olisi pullollaan niitä tutoriaalivideoita, että kun mulla tuo lontoon kieli vähän huonosti taittuu, sitten ei ole mitään apua, että mä katselen kun tuolla äijät klikkailee valikoita ja mä en tiedä mistä ne tai en tiedä, en saa kiinni, että mistä ne puhuu. Se ei paljon auta se homma. Mutta tää olisi ihan kiva saada tää äänituotantojuttu tai jälkituotanto silleen, että näissä olisi jotain tolokkua, mutta kyllä mä ehkä kyllä mä opiskelen sen, mutta se on tosiaan otettava joku viikonloppu, että on tehtävä semmoiset testipätkät, opiskelupätkät, että tiedetään mitä on ja mitä juttuja pitää harjoitella, niin sen mukaan kuvataan niitä testitiedostoja, että kykenee tekemään ton jälkituotannon sitten kohdalleen. Mut joo, kaiken näköistä sattu tässäkin, ei tää nyt mennyt taas ihan niin kuin nappiin. Yritin selittää kun pojat vähän innoissaan käynyt tekemässä tommoista 6-metristä rankaa ja sitten meikäläinen näppärästi yrittää tuolla helvetinmoisessa alamäessä niitä taiteella kyytiin, kun ne on sekatyviä sinänsä, se on se pahin huutaminen muutenkin sieltä sensuroitu veke, eihän sitä pysty kuuntelemaan semmoista noitumista ja avautumista, mutta toki herroille on välitetty, tai mä en tiedä onko tää nyt molempien veljesten tekosia vai vaan nuoremman, mutta joka tapauksessa palaute on pojille välitetty, että ei näin. Mutta joo, 3 kuormaa sieltä niitä tuli ja tosiaan semmonen ihan peruskeissi viimeisellä kuormalla. Se viimeisen kuorman kirouskin tuli, mutta se oli harmi, että ilmeisesti patterit oli hyytynyt just ennen sitä molemmista, kummastakin GoProsta, niin sen noitumisen olisin ehdottomasti halunnut videolle, mutta se ei nyt sitten valitettavasti päätynyt tähän videolle. Mutta katelkaa ja kuunnelkaa tätä pörinää nyt hetken aikaa, kyllä se kohta tulee se juttu sieltä ja loppuspiikit tietysti kuuluu kyllä, mutta nyt taas tuossa taustalla kuuluu jotakin huutoa tuolta kopista, mutta sellaista. Palataanpa loppuspiikkien aikaan sitten, kuunnelkaa hetki pörinä.
käydä siinä. Tällä rekkalla ajaa kallille jotain katsota. 10 minuuttia sitä herkuttelin. Lähee nyt saatana. Se rupesi pyörimään, mutta se on vähän semmonen pyöriä, että aika äkkiä mä saattaa nauttia. Ja voi olla sitä mieltä, että ei pyöri. Saatana. Pötterin talluun. Pitäisikö kääntää rakkia samalla? Rakkia samalla kun ajaa. Se kuulemma auttaa, koska se kääntyy. Näin. Nyt on poikaan kalikat ajettu ja pannaan vehkeet parkkiin ja lähdetään editoimaan videoa. Katsotaan mitä paskaa sitä saatiin aikaisemmin. Ei muuta kuin palaat